Joo. Moro! Tänään olisi testissä Coca-Cola. Viit minun veljeni. Ja kello on nyt, vittu, tää zooma. Hei, onks sulla puhelinta siinä? On mulla varmaan puhelin. Joo. Vittu, mä. Ei oo. Niin. Mennään itse asiaan. Elikkäs, nyt mä selitän. Eli niinku, tää on mun uusi kanava. Ja mä nyt latasin vähän aikaa sitten yhden videon. Mä testasin, että meneekö nämä videot mun kanavalle. Eli tämän kanavan nimi on Miska Laakkonen. Eli isolla Miska, sitten välillä isolla Laakkonen. Ja meillä oli Eliaksen kanssa, eli mun veljen kanssa, niin meillä oli kanava, mutta se meni umpeen, koska me kuvattiin, eli kun me asuttiin vielä Kaunisvaarassa, niin meillä oli wifi-yhteys siinä. Ja me sen avulla niin me kuvattiin ne siinä pihalla. Ja ne oli vähän noloja, siitä oli 2 vuotta aikaa. Sitten me mentiin sinne sisälle wifi-yhteyden avulla, laitettiin ne niin suoraan YouTubeen. Ja Eliaksella on sattu olemaan sinne semmonen kanava, mikä sitten otti. Ja nyt me ollaan molemmat ostettu uudet puhelimet. Ja eli meillä on molemmilla trendit, mutta mulla on valkoinen ja Elkellä on musta. Ja mä voin näyttää vielä. Se on tässä. Ja täällä lukee vielä, että purevait. Joo. Meillä on siis vittu. Niin. Sitten nyt me ollaan se tosiaan hankittu ja Elkellä on joku juttu siinä, että sillä on kanava YouTubessa, mutta se ei niinku, siis se ei saa sitä, siis se tekee niinku niitä. Tämmönen se on. Ihan samanlainen puhelin. Niin se tekee niinku, se teki kanavan. Ja sitten se ei niinku, se ei ota niitä videoita. Se vaan niinku jankuttaa jotain nimeä koko ajan. Elikkä varmaan pitää tehdä joku uusi, niinku munkin, en tiedä, niinku mä itse. Mut mennään nyt asiaan. Tässä tää on pieni infovideo ja testivideo. Ja nyt testataan Coca-Colaa. Ihan peruskukista ja tää on, mä en tiedä, me oltiin iskällä milloin meidän äiti tän on ostunut, mutta aina tää on hyvää, vaikka tää olisi vaikka kuinka kauan jääkaapissa. Joo, ja mitä semmoista. Joo. Vittu. Tämmönen saatanan kaverit pistää on. Joo, eli se oli tämmönen testivideo ja moro!